Helsingin Malmilla sali 365 lämpiössä haastateltavana tuore Suomen ennätysmies Simo Sistonen. Sistonen nosti tänään pidettävissä voimapunneruskilpailuissa Suomen ennätyksen sarjaan miehet avoin 120 kiloa. Tuloksen 230. Ja Simo paransi vielä viimeiseen nostonsa 235, eli 235 kiloa. Simo Sistonen, teit tänään maksimivoimapunneruksen historiaa rikkomalla Timo Hokkasen Suomen ennätyksen, joka oli 227,5 kiloa vuodelta 2016. Hokkasen meriitit voima- ja penkkipunneruksessa on huikeat. Hänellä on mainitakseni 2016 ja 2017 klassisen penkkipunneruksen maailman mestaruus. Timo nosti 2016 Afrikassa jäätävät 245 kiloa. Simo on pitänyt Hokkasta esikuvanaan ja haaveillut vuosia Suomen ennätyksestä. Muistan, kuin Simo nostit ensimmäisissä SM-kisoissasi vuonna 2015 Forssassa 200 kiloa. Hokkanen nosti samoissa kisoissa 225 kiloa. No niin, Simo Sistonen, onnea minunkin puolestani tästä Suomen ennätystuloksesta. Kiitos, kiitos. Joo, ja huikea meininki. Mitä nyt voisi sanoa, vähän sekavat tunteet, kun ei ollut ihan niin kova lataus tuohon viimeiseen nostoon, vaikka se onnistukin. Ja aina ollut himona toi, että pääsis Hokkaseen ohi. Nyt se sitten vihdoinkin tapahtui. Sori kuningas, vaihtui kruunun paikka. Todella huikea. Tämä oli todella huikea, että mä sain itse vielä tuomaroida tämän ennätysnostosi tänään. Ja kerro hieman näistä nostoista, että miten ne analysoinnit hiukan, että miten tämä ensimmäinen nosto, se oli aika helppo, se oli varman päälle otettava aloitusnosto, niin onko siitä mitään sanottavaa? No ei se 222,5 kiloa, niin se oli semmoinen, mä olin sen aikaisemminkin ottanut ja tarkoitus oli ottaa yksi hyvä nosto alle, että lähtee hyvin kisa käyntiin. Ja 230 oli, ajateltiin ottaa kakkoseen, ja siinä mä vähän sekoilin noitten happien kanssa, että se oli sen takia vähän huono nosto. Kolmas oli sitten jo vähän, että siinä joutui, se oli semmoinen henkien taistelu, että ei saanut oikein tunnelatausta siihen, mutta kyllä se sitten, no, hyvin kävi loppujen lopuksi. Ei jäänyt kananlennoksi, mistä on tyytyväinen. Erittäin hieno nosto ja se oli ihan selkeä niin kuin tuomittava ja mukava tuomita. Ja tähän loppuun nyt sitten katsotaan tämä sun nosto videolta vielä ja hyvää kesän jatkoa sinulle, Simo, ja palataan näihin kuvioihin myöhemmin SM:ssä sitten syksyllä, jotka järjestetään Raumalla siellä Rauman kuntotalolla. Kiitos, Simo Sistonen. Kiitos. Jäätävä nosto, hieman sinne! Katso, olen viisi.